Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Suomessa taantumuksellinen arvokonservatismi on viime vuosina ilahuttavasti hävinnyt taistelun toisensa jälkeen. Esimerkiksi seksuaalivähemmistöjen oikeudet on parantunut samalla, kun monista muista arvoja markkinaliberalismia sivuavista teemoista käydään aktiivista kansalaiskeskustelua. Julkisessa keskustelussa pohiskeleva ja johdonmukainen argumentointi kuitenkin on jäämässä jalakoihin ja isointa ääntä pitää taantumuksellinen vasemmisto, joka on valinnut taistella fasismia, rasismia ja sortavaa poliisivaltiota vastaan juurikin totalitarismille ominaisilla keinoilla. Malliesimerkki tästä oikeamielisten vaikean ristiriitaisesta suhteesta omiin aatteisiinsa on vihreiden nuorten puheenjohtajiston lanseeraama ja erityisesti poliittisten nuorisojärjestöjen sekä ylioppilaskuntien promotoima rasismirikoslakin kampanja. Siinä kiteytyy mekanismi, jossa syvällisempään yhteiskunnalliseen ja filosofiseen analyysiin kykenemättömät, hyvää tarkoittavat hölömöt ujuttaa meidän yhteiskuntaan totalitarismia väittäen kirkkaan silmin tekevänsä niin suvaitsevamman ja vapaamman yhteiskunnan puolesta. Kampanja vetoaa vuonna 1956 luotuun kansainvälisen rotusyrjinnän poistamiseen tähtäävään sopimukseen. Toki olemassa olevaan sopimukseen tai lakiin vetoaminen on alkeellinen argumentaatiovirhe, jolta Humen giljotiini leikkaa kärjen todeten, ettei tosiasioista voi johtaa moraalisia sääntöjä. Mutta tähän aloitteeseen sisältyy yhteiskunnallisesti paljon merkittävämpiäkin ongelmia, joiden takia jokaisen fasismista ja totalitarismista huolissaan olevan pitää sitä vastustaa. Tämän aloitteen allekirjoittajat ei ikävä kyllä tunnu ymmärtävän vapauden, eritoten mielipiteenvapauden kovinta ydintä. Läpi mennessään tämä lakimuutos tarkoittaisi kansalaisjärjestöjä valvovan mielipidepoliisin perustamista Suomeen, mikä on ehkäpä älyvapaampia tavoitteita niiltä tahoilta, jotka tuntuu kuulevan rautasappatten kopsetta lähes joka nurkan takkaan. Rasismi on aate, jonka mukaan eri etnisyyksiä edustavat ihmiset ei ole keskenään tasavertaisia, minkä takia heidän ei tulisi olla myöskään laeissa tasavertaisia. Rasistinen ajatusmaailma on ainakin mun mielestä täysin perusteeton ja moraalisesti kestämättömällä pohjalla. Mutta ei kuitenkaan mitään sellaista, mitä keskushallinnon tulisi valvoa tai lähteä sanktioimaan aivan kevyin perustein. Niin vastenmielinen aate, kun rasismi onkin. Sitä ei voi perustellusti kieltää sen enempää yksilöiltä kuin yhteisöiltäkään niin kauan, kun se ei manifestoju joksikin aidosti yksilönvapauksien kannalta ongelmalliseksi ilmiöksi, kuten syrjiväksi lainsäädännöksi, rasistisiksi käytännöksi julkishallinnon virkailijoilla ja vakavasti otettavaksi väkivallan uhaksi tai itse väkivallaksi. On eri asia olla pitämättä jostakusta kuin uhkailla tai jopa vahingoittaa heitä fyysisesti. Jos ja kun esimerkiksi Suomen vastarintaliikkeen kaltaisen järjestön toiminta johtaa jatkuviin henkeen ja terveyteen kohdistuviin rikoksiin sen jäsenistön toimesta, voi sen virallinen lakkauttaminen olla perusteltua. Ja se lienee mahdollista nykyiselläkin lainsäädännöllä. Koska järjestörekisteristä poistaminen ei kuitenkaan estä kansalaisaktivismia, on aivan äärimmäisen vaikeaa nähdä uudenlain kautta saavutettava muuta kuin marttyyriyden ojentamista totalitaristeille ja rasisteille. Mä pelkään, että se netissä aivan suhteettoman suuren julkisuuden saavuttanut muutama aktiivikulipää ääliöprikaati saa vaan lyömäasseen ideologisessa taistelussa, jos heidän yksilönvapauksia lähdetään rajaamaan huonoin perustein. Neuvostoliitossa yritettiin aikoinaan kieltää uskonnon, mutta ees NKVD:n sadistiset murhaajat ja vankileirien saaristo ei voinut kitkeä ihmisiltä heidän aatteitaan, vaikka julkinen uskonnon harjoittaminen lakkasikin toviksi. Jos ees maailmanhistorian pahamaineisin murhaamiskoneisto ei kyennyt kitkeä uhriensa ideologiaa, on suomalaisten nuoriso- ja kansalaisjärjestöjen ristiretki yksilönvapauksia vastaan tuomittu epäonnistuu, vaikka asiasta saataisikin laki aikaiseksi. Ehkäpä tärkeimpänä kysymyksenä koko asiassa on se, miten rasismi määritellään tällain kontekstissa. Esimerkiksi modernissa feministisissä piirissä ajatellaan, että valkoihosta ihmistä kohtaan ei voi olla rasistinen. Siinä missä paljon tapetilla olleet vasemmistolaiset antifasistiset piirit leimaa rasisteiksi kaikki, jotka ei ehdotta hyväksy antifan pyhiä julistuksia ainoana oikeana totuutena. Rasismisyytöksiä lentää herkästi myös turvapaikkapolitiikasta, ulkomaalaislaista tai yleisesti ottaen vaan maahanmuutosta keskusteltaessa, vaikka keskustelu olisikin täysin asiallista.
Se näiltä totalitarismin sinisilmäisiltä airuilta on vaatimuksensa suhteen myös unohtunut, että lakeja yleensä tulkitaan hyvin hyvin luovasti, kulloinkin puhaltavien poliittisten tuulien mukaisesti. Mä suosittelisin kaikkia kulloinkin lakimuutoksia ajaviana ajattelemaan, että miten se kaikista eniten vihaamanne aatteellinen ryhmä, vaikkapa ne kansallismieliset rasistit, soveltaisi teidän laatimanne lakia. Esimerkiksi tuo rotusyrjinnän poistamista koskeva asetus ei puhu mitään Suomessakin hyväksytystä positiivisesta syrjinnästä, vaan keskittyy pelkästään rasismiin se oikeassa merkityksessä etnisyyteen perustuvana syrjintänä. Oli sen kohden minkä etnisen ryhmän edustaja tahansa. Tätä tosiasiaa vasten tuota asetusta voidaan tulkita poliittisen ilmapiirin muuttuessa myös niin, että etnisten vähemmistöjen auttamiseen tarkoitetut erityistuet voidaan lakkauttaa rasistisina. Rasististen yhdistysten ja kyseisen aatteen ympärille kokoontumisen kieltäminen voi tuntua nyt hyvältä idealta. Mutta mitenkä sitten suu panna, jos poliittiset tuulet puhaltaa umpikonservatiiviset tai jopa äärioikeistolaiset piirit vallankahvaan? Silloin käy nimittäin niin, että kaikki etnisyyteen perustuvia kiintiöitä ja positiivista syrjintää ajava, moderniin vasemmistoaatteeseen tai feministiseen filosofian nojaava kansalaisjärjestötoiminta loppuu kuin seinä, ja niiden edustajista tulee poliittisen vainon uhreja. Feministinen puolue, Naisasialiitto Unioni, Vihreät, Vasemmistoliitto, nuorisojärjestöineen, tietyt maahanmuuttajajärjestöt ja niin moni muu samoihin arvoihin sitoutunut kansalaisjärjestö loppuu sillä sekunnilla, kun tuota lakia pääsee valjastamaan se porukka, joka lailla piti alun perin vaientaa. Mäkään en halua Suomeen järjestäytynyttä rasismia tai mitään muutakaan rasismia, mutta mä oon silti sitä mieltä, että keinot taistella esimerkiksi kansallissosialismin kaltaista väkivaltaista ja rasistista vasemmistoaatetta vastaan täytyy löytyä muualta kuin yksilönvapauksien karsimisesta. Paradoksaalisesti just totalitarismia ja fasismia kaikkialla näkevä suomalainen vasemmisto on yrittänyt aktiivisesti etännyttää meitä suomalaisia tasa-arvosten, vapaiden sivistyneiden ja markkinataloilla rikastuneiden länsimaiden joukosta ja naittaa Suomeen sosialismista syntyneiden hirmuvaltojen haaremiin. Neuvostoliitto, Kuuba, Venezuela ja muut vastaavat sosialistiset ja totalitaristiset utopiat on historiallisesti olleet suomalaisen vasemmiston sydämessä samalla, kun sen edustajat on syyttänyt länsimaistumista ajaneita markkinaliberaaleja fasisteiksi, natseiksi ja äärioikeistolaisiksi. Rasismirikoslakin kampanja on järjestäjiensä sokeudesta kumpuava, vapaan demokratian ja länsimaissa tunnustettujen kansalaisoikeuksien vastainen kampanja, jolla varmasti sinällään pyritään ihan hyvää, mutta joka siitä huolimatta johtaa ajatuspoliisi syntyy ja ihmisten tuomitsemiseen oikeusasteessa heidän mielipiteettensä takia. Tällaista leimallisesti diktatuureihin ja totalitaristisiin yhteiskuntiin kuuluvaa juridista mekanismia ei Suomeen tuu missään tapauksessa hyväksyä. Riskit meille kaikille on aivan liian kovaa. Ainoa oikeasti tehokas tapa vastustaa totalitarismia on se, että meidän kulttuuri juurtuu vapausaatetta vahvasti syleilevä alavire, jonka johdattelemana suomalaiset automaattisesti vastustaa yksilön vapauksia uhkaavia ideologioita. Historiankirjat taas kertoo lukuisia lohduttomia tarinoita siitä, kuinka keskusjohtoinen mielipiteenvapauden rajoittaminen johtaa poliittisiin vainoihin ja lopulta totalitarismiin. Mutta tää analyysi jää aina tekemättä, kun omasta mielestään oikeamieliset lähtee rajoittamaan muiden ihmisten vapauksia oman aatteellisen agendansa suojelemiseksi. Silloin rautasaappaiden kopse ei lopu koskaan, ne saappaat vaan vaihtaa omistajaa. Tämmöstä tällä kertaa. Jos resonoi jollain tavalla, niin muista painaa peukkua ylös tai alas. Muista ehdottomasti tilata tää kanava. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa ja kertoa kavereillekin ja tuu jatkaa juttelua vaikka Facebookiin tai tähän kommenttikenttään alle. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.